Hankkeen vetäjinä toimivat Karjalan tasavallan kulttuuriministeriö, kansallisten kulttuurien ja kansanomaisen luovan työn keskus sekä Karjalan sivistysseura Suomesta. Karjalan kehtolaulu CD-levyn julkaisemisen idea on saanut alkunsa jo aikoja sitten. Työkumppaneita etsien keskuksen johtaja Tatjana Temnysova esitti hankkeen vuonna 2013 Veliki Novgorodissa pidetyssä suomalais-venäläisessä kulttuurifoorumissa. Idea sai Karjalan sivistysseuran kannatusta ja samana vuonna siitä on syntynyt hedelmällinen yhteistyö. Hankkeen vetäjät päätyivät siihen, että tulevasta levystä on saatava mielenkiintoinen tuote niin aikuisille kuin lapsille ja nuorille. Suomalaisten työkumppaneitamme kanssa päätimme, että Karjalan kehtolaulut on esitettävä nimenomaan Karjalan, suomen ja vepsän kielellä. Kutsuimme hankkeeseen paikallisia muusikkoja ja yhtyeitä, muun muassa sellaisia kuuluisia esiintyjiä kuin Santtu Karhu ja Arto Rinne, Skylark ja Ilmu. He suostuivat mielellään ja tällä hetkellä meillä on parhaillaan menossa Tuutu laulujen äänitys Blomberg Studiossa. Hankkeeseen ottaa osaa 13 yhtyettä ja laulajaa. Jokainen esittää yhden kappaleen. Se voi olla kehtolaulu olemassa olevista äänitearkistoista tai oma sepittämä, tai esimerkiksi äidiltä tai mummolta kuultu Tuutu laulu. Haluaisimme esittää nimenomaan merkittävän kansallisen kulttuuriomaisuutemme perinteisiä kehtolauluja, joita laulettiin äidin kielellä Karjalan alueella. Kehtolaulu on paras keino myötä vaikuttaa häviävän kielen säilyttämiseen. Kun on kuunnellut Tuutu lauluja lapsuudesta alkaen, niin muistaa ne aina. Hanke on jo melkein loppuvaiheessa. Uuden CD-levyn esittelytilaisuus on suunniteltu ensi tammi- tai helmikuuksi. Levy sisältäisi 13-14 kehtolaulua. Levystä tulee vain rajoitettu 500 kappaleen erä, puolet lähtee Suomeen ja puolet jaetaan Karjalassa. Mutta suunnitelmissa on saada levystä lisäerän, jos uusi mahdollinen työkumppani löytyy. Rin Rugev, Roman Savic, Anton Jegorov, Viestit Karjala, Petroskoista.